Ilmeisesti klikkasit sen takia, että haluat tietää, miten puhelin yhdistetään tietokoneeseen. Linkki puhelimeen ohjelman avulla kanssa kautta. Se on joskus työlästä tuo lauseiden muodosta. Linkin yhdistäminen tietokoneen ja puhelimen välillä riippuu ensinnäkin siitä, että onko kyseessä historiallinen tapaus vai onko sitä yhdistetty jo aikaisemmin. Jos on yhdistetty aikaisemmin, niin kannattaa poistaa edellisen yhteyden tiedot sieltä varmuuden vuoksi. Näin se tapahtuu. Ei muuta kuin kipastaan hakukenttään, kirjoitetaan siihen puhelinlinkki ja käynnistetään ohjelma. Jos olet köyhä Android-käyttäjä niin kuin minä, niin valitse Android. Mulla täällä on jo laite muistissa, mutta jos sulla ei ole, niin lisässä. Sen jälkeen haetaan puhelimen asetukset valikosta linkki Windowsin nimistä ohjelmaa ja avataan se. Ja tässä kohtaa, jos sulla on laitepareja tai rekisteröintiä, niin puhdistetaan ne pois ensin. Näin. Ja sen jälkeen yhdistetään laitteet lukemalla QR-koodi puhelimella tietokoneen näytöltä. Ja se on niin helppoa, yksinkertaista, silloin kun se toimii. Noniin, tämä video oli tässä. Kattokaa. Kello on jo yli 6 ja se on noin valoisa. Aletaan pikkuhiljaa pääseen tästä talvesta voiton puolelle. Kiitos kun katsoit videon, tykkää jos tykkäsit, tilaa kanava jos haluat nähdä lisää, nähdään seuraavassa. Se on moi. Eiku hei, pieni hetki, jos nyt kuitenkaan kaikki ei mennyt niin kuin tuolla, eli Strömsössä, niin katso tää seuraava video, missä neuvotaan 4 vinkkiä siihen, että miten nämä laitteet saa yhdistettyä, jos ne alkaa ryppyilemään. Noniin, nyt se on moi.